itsenäisyyspäivä aamu valkeni utuisena, vähän niin kuin lunta, ripsi, 3 astetta pakkasta, kylmä tuuli, pari pussia hain Lissun kanssa. Tai siis Lissua ulkoilutin, vein roskapussiin ja sitten otin pari kassia puita. Niin tuntui, että jäätyy, kun ei ollut hanskojakka kädessä. Vielä tuosta ulkopinosta on saanut, vaikka silloin oli se 30 senttiä, ei niin paljon, mutta 20 senttiä. Satoi uutta lunta ja ne tuiskutti siihen pinoon, mutta sitten on välillä taas helteitä, siis lämpöasteita, niin se kyllä suli ja kuivi päällimmäiset puut vaan. Oli kosteita, mutta ne on nyt kuivattu ja poltettu ja nyt on loppupino siihen asti kuivaa, kun taas seuraava sade ne kastelee, mutta jospa mä saisin ne siitä kannettua ennen sitä, niin sisälle sitten vasta rupeisin liiteristä polttamaan. Itsenäisyyspäivän joulukalenteriin kuuluu tietysti kynttilät ja minä olen pahoillani, että minä en hirveästi harmittaa, että minä en muistanut sinivalkoisia kynttilöitä. Luin tuosta, oli joku uutislööppi, että 2 sinivalkoista kynttilää kuuluu itsenäisyyspäivään, liittyy jotenkin Ruotsin vallan alaisuuteen. En lukenut koko juttua loppuun. Mutta kun ei ole sinivalkoisia kynttilöitä, niin laitetaan valkoisia ja siinä näkyy jo itsenäisyyspäivän leivonnaisten aineksia. Minä kohta selitän tarkemmin. Niin laitetaan sitten sinisiä. Tuonne pistin karkeita suolaa pohjalle, niin nousee kynttilä vähän ylemmäs. Laitetaan sinisiä kynttiläastioita ja sitten valkoisia. Noihin voisi laittaa myös näihin huurettuihin. Ja sitten kun ei ole tuota sinistä suolaa, kun olisi sinisellä elintarvike tai jollain värillä värjännyt. Aha, yksi uupu. Värjännyt tuon suolan. Senhän saa sitten vaikka punaiseksi tai vihreäksi tai siniseksi tässä tapauksessa. Niin jos vielä teen, no tehdään seuraavaa itsenäisyyspäivää. Eihän se oikeastaan se sininen. Sininen liity muuhun kuin itsenäisyyteen. Nyt mä poltan nämä pitsi. Pusero, lahkeet, kun hihan suut sammui. Siihen sammui johtotähti. Joo, tuota meni vähän pitkäksi tänä aamuna, kun aamuyöstä sitä nousi. Ja sitten ihan niin kuin joku olisi sanonut, että nyt alan nousta kahtomaan kello. En kahtonut edes kelloa, menin äkkiä avaamaan televisioon. Just aloitti se Metsämani lukemaan. Että se alkoi etuajassa hänen lukuosuus, kun mitä oli arvioitu. Totta kai eihän sitä voi arvioida mitenkään loppupelissään nopeasti. Jotkut tuntui lukevan, mitä illallakin kuuntelin, niin tosi nopeita lukijoita. Jotkut takelteli taas hittaammin, jollekin tuli virheitä. Ja mut semmoista se on suorassa lähetyksessä. Mutta kiva oli tuommoinen itsenäisyyspäivään liittyvä teema otettuna nyt. Ei ne näy ne kynttilät nyt, näytä juuri miltä. Tuommoisen valaistun sydämen laitoin tuonne. Pomppasin sängystä ja panin televisio auki sen. Illalla jätin jo sen sille teemalle, niin siellähän se heti aloitteli lukemaan meidän Tuusniemen ja Savonlahja maailmalle. Sen ajan sitten valvoin. Se meni sinne muutama tunti. Sitten rupesin uudelleen nukkumaan. Avataan nyt tässä vaiheessa jo tämä joulukalenterin 6. luukku ennen kuin ruvetaan tosi toimiin. Sieltä tuli joulun kuningas. Autovalinta 6. päivälle. Olisi luullut, että olisi ollut Suomen lippu sinivalkoinen. Mutta tämän päivän teemana on tuo itsenäisyyspäivän leivokset. Ja ihan tehdään normaali kääretorttu pohja vaalee. Löysin netistä
ohjeen, mutta sovellan. Eli siihen pohjaan olisi laitettuna kaakaojauhetta ja minä en hyväksy sitä nyt itsenäisyyspäivänä, vaikka sen nimi oli itsenäisyyspäivän leivoksi. Oliko yhteishyvä vai minkä? Mutta minä teen sen vaalean. Siinä oli vehnäjauho, perunajauho pohja, mutta minä teen pelkästä perunajauhosta. Ihan normaali kääretorttu pohja, leivinjauhetta, kananmunat, sokerit, vatkataan ja sitten kuivat aineet, perunajauhoa, vaniljasokeria ja leivinjauhetta. Ja täyte katsotaan myöhemmin. Minä laitan nyt kananmunat ja sokeri vatkautumaan, niin päästä asiassa eteenpäin. Sitten laitetaan kuivat aineet, eli minä laitoin 5 kananmunnaa, koska ne on niitä pieniä. Minä haluan kannattaa paikallista tuottajaa, niin minä ostan silti noita, vaikka ne on pieniä, ne on muuten tosi hyviä. Niin laitoin 5 pientä kananmunnaa. Sitten 1,5 desiä sokeria, ohjeen mukaan olisi ollut 1,5 desiä perunajauhoa, 1,5 desiä vehnäjauhoa. Minä laitoin 1,5 desiä perunajauhoa, koska nyt on se kuitenkin se 5 kananmunnaa. Ja sitten aina minulla on ollut sellainen kääretorttu pohja ohje, missä on 4 kananmunaa, 1,5 desiä sokeria ja 1,5 desiä perunajauhoa. Ja sitten lisäksi niin teerusikallinen reipinjauhetta. Se on siellä. Ja sitten tässä ohjeessa ei ollut vaniljasokeria, mutta minä laitan 2 tasapäätä tai vähän vajaata teelusikkaa. Noin. Täytti se varmaan tulee myös. Kuivat aineet sekoitetaan keskenään ja siivilöidään tuohon taikinaan ja sitten tarkkasilmäiset huomaavat, että kyllä täällä sentään, jotta itsenäisyyspäivää on, siellä on sinivalkoisin lipuin koristeltu liina ja aamulla valkoinen kukka ja komea onkin. Kananmunat ja sokeri ovat kautunut ja pieni jauhomäärä, niin pieni siivilä, niin siivilöjään nämä nyt tuohon. Eipä se tässä onnistu, kun tämä pyörii tämä. No taitaa tuo sen verran pysyä paikalla. Pitää ottaa märkä luuttu tuohon kulho alle, kun se jarru on siellä toisessa paikassa. Uuni sanoa naps, niin piti pitää kiirettä nyt olla jo seuraavassa vaiheessa, eli taikinaa pellille ja uuni. Uunin ohjeen mukaan olisi ollut 225 ja 8 minuuttia, mutta minä laitan sen tutun turvallisen 175 ja pien vaikka sitä vähän kauemmin. Kahtomalla näkee, milloin se alkaa olla suurin piirtein kystä. Kyllä, kun irtoaa leivinpaperin reunoista ja vähän saa rusketusta jo. Semmoinen suurin piirtein 10-12-13 minuuttia, ei ihan 15 minuuttia kuitenkaan. Ja tämä minun uuni on iso uuni, onko tämä nyt 60 senttiä leveä, niin tässä on isot pellitkin. Sillä aikaa kun tuo torttupohja paistuu, niin tehdään täyte. Täytteeseen tulee kuohukermaa, vatkataan vaahoksen sitten rahkaa. Ja sitten mascarponejuustoa. Ja sitten maustetaan sokerilla, vaniljasokerilla ja sitruunan puristetulla mehulla.
Ja sitten siihen tulee myös mustikoita. Katsotaan, ei ehkä ihan noin paljon, mutta katsotaan sitten vähän. Ne on vielä vähän jäisiä, mutta sitten saavat kyllä ollakin, koska liivatetta tulee siihen myös. Ja minä laitan liivatteet aina likkoon tämmöiseen jäätelörasiaan. On just sopivan kokoinen. Ohjeessa taisi olla peräti. Joo, ei, 4 liivatetta. Lienenkö jo sitten omapäisesti tuohon vähentänyt, mutta kyllä 4 riittää. Tuolle määrälle, jos pannaan noin 250 grammaa rahkaa ja pari desiä kuohukermaa. 1, 2, 3 ja 4. Minä ne siinä kylmässä vedessä liotan ja tai pehmennän ja sitten kiehautan ihan tipaan vettä. Tämä on niin ihana tämä Finelin pikkuinen kasari, että tämä käypi tuohon induktiolieteen. Ihme juttu minusta. Mutta minä kiehautan siinä ihan pienen tipaan, 0,5 desiä. Taikka kiehautan enemmän, mutta sitten kaahan pois, kun ne on kiehunut, niin jätän semmoisen ihan 0,5 desin verran ja siihen sitten ne pehmenneet liivatelehet, joista puristan veden pois niin tarkkaan, kun saan sen kylmän veden, niin ne sitten liotan tähän kiehuvan kuumaan vetteen. Tällä pyöritän vaan tätä, niin siihen ne liukiaa ja sitten se viimeisenä sekoitetaan. Taikka pistetään jäisten mustikoiden kanssa, niin se alkaa jo niin kuin hyytyä, se auttaa, se kylmentää. No jäiset mustikat. Linnullekin viettiin siemeniä, niin nyt on jo kuhina taas lintulaudalla. Kyllähän siellä närhet on pääosassa. Varikset ja harakat, mutta en ole vielä kerennyt nikkaroimaan sitä. Tuolla on tuo ruskea pääty, näkyy iso lintupönttö. Siinä on ihan pienet aukot, mistä pikkulinnut vain saa niitä siemeniä. No kyllä ne saattaa, no isot rohmuta ravistelevat sitä pönttöä. En ole vielä kerennyt nikkaroimaan sitä semmoista ihan pikkulintuja varten verkon sisään. Mutta kyllä ne pikkulinnut puolessa pitää maasta noukkivat sitten. Talitinttiä siellä pääasiassa on. Sitten mennään tuonne kuusikkoon syömään, kun siinä on tuo entinen, on ollut kuusiaita, mutta se ei ole nykyään enää kuusiaita. Mutta tuonne kuusten alle kuitenkin pääsevät sitten syömään. Ja kuusten oksia. No, otan tuon täytteen teon, eli laitan tuon kerman vatkautumaan. Vain nopeat elävät tai päätyvät ennenaikaiseen kuolemaan. Kääret torttu yhtä aikaa, kun vatkasin tätä kermaa, niin ei ollut oikein hyvä yhdistelmä. Kääret torttu on nyt otettuna pois uunista ja kumottuna jo tuonne leivinpaperin päälle jäähtymään. Meinas tulla kiire välillä. Pitäisi olla semmoinen kamera, mikä seuraisi minua katosta tai korkealta jalustalta. Puolet pistän tästä rahkasta, koska meinasin laittaa tuota mascarpone juustoa. Miksi minä sitä laittaisin? Enkä laita. Anteeksi taas. Mutta en laita kyllä ihan kokonaan tuolle parille desille, niin taas jääpi tämmönen ilkeä. Pitää vähän vaikka säästää mustikoita ja syödä niiden kanssa tämä loppu. Minä varovasti tuolla vatkaimella. Välillä pitää muuten näitä liivatelehtiä hämmennellä. Ne muuten liiskautuu toisiinsa kiinni. Kyllä ne nyt on jo pehmeitä. Minä vähän varovasti vatkaimella sekoitan tuon vatkatun kerman ja rahkan. Sitruunaa en puristanut ihan 1/4 desijäkkää. Sitten pistämme sinne sokerin. Pistetään tuota 5, 10, 15, 20, eli ruokalusikallinen. Pannaan
vähän päälle, kun noissa mustikoissa ei ole sokeria. Ja sitten vaniljasokeria. Ja pistän yhden teelusikalliseen. Kukkura oli näköjään se. Näitä jo pois, kun ei tarvita enää. On ahtaat paikat, kun Pielaveen kirkossa. Sitten minä pyöräytän nuo sokerit tuonne. Liivatetta varten tuo vesi on jo keitettynä ja nyt minä puristelen nämä. Nyrkissä ja pistän vielä tuohon siivilään valumaan siksi aikaa. Minä vielä kerran keitän sen veden. On täällä vielä yksi. Se vähän liian aikaisin kiehu, niin vielä vähän sille, että se on ihan kiehuvan kuumaa. Sitten kaahetaan vasta nuo liivatteet siihen kiehuvaan veteen. Ja vähennetään tietysti, ei panna ihan kaikkea. Siinä on nyt ihan tuommoinen, ei varmaan näy, mutta ihan pikkusen tuossa. Näin vain minun ajatusmaailma ei jaksa käsittää, mitenkä niin vanha astia, kun tuo Finelin sarja on, niin mitenkä se on tehty semmoiseksi, että se toimii noilla nykyaikaisilla liesillä. Minä yritän puottaa sille, että yksi kerrallaan suurin piirtein tänne ja hämmennän tai sekoitan koko ajan. Niin kauan pyöritän, että ne sinne sullaa. No niin, nyt ne on. Sitten minä kaahan noita mustikoita tuonne täytteeseen vaikka puolet tuosta määrästä, mikä tuo oli puolen litran rasia. Ja sitten rupeen, anteeksi potkasin, kiääntykö se kamera. Sitten rupeen laittamaan koko ajan minä heilutan tätä kun pientä lasta tätä kuumaa liivatetta. Kyllä se siinä on jäähtynyt jo sen verran, että kärsii kyllä tänne maitotuotteiden sekkaan kaataa ohuvena nauhana ja noiden jäisten marjojen kanssa, kun laitetaan yhtä aikaa, niin se alkaa jo hyytyä. Käsiin mustikoita on ihan, ei tarvii enempää. Kerran nostin, mitähän minä olin vatkannut, niin nostin liian aikaisin, että pyöri vielä nämä vatkaimet ja nostin liian aikaisin tämän vatkaimen ylös tuosta kulhosta, niin lenti iloisesti kyllä, sai pestä ikkunat ja itsensä ja kaikki lähellä olevat. Nyt tästä voisi tietysti maistaa, oliko tässä nyt tuota sokeria tarpeeksi. Ainakin mielettömän hyvä on ja ihan sopivaa hapaimeellä ja tietysti sain nenän päähän ja puserolle sitä pisaran. No, rapaatessa roiskuu. Sitten pannaan matkainen pois. Thank you.
otetaan pohjaa myöten sekoitettu, niin minun mielestä vähän voisi olla enemmän mustikkaa. Jossa ohjeessa oli, olikohan 200 grammaa mustikoita. Tuo ei ollut ihan täys tuo viiendesin. Astia, että melkein sitten kyllä. Pistetäänkö kaikki? Tietää. Vieläkö se tarvii? Väriä. Tämä nyt sinistä on, mutta... Maku on aika täsmällinen. Minä ihan pikkusen kyllä lisään siihen tuota sitruunan mehua ja varmaan toisen ruokalusikallisen sokeria. Ehkä saman verran lisäsin, sitähän oli aika vähän sitä sitruunamehua, niin no en ihan, ehkä tässä on nyt vähän vajaa puoli desiä kaiken kaikkiaan sitruunamehua. Sokeria lisäsin sen takia, kun tuli lisää mustikoita ja sitruunamehua, niin ei se nyt tarvitse tuimaakaan olla. Tuima tarkoittaa jossain päin Suomea eri asiaa kuin täällä Savossa tuima on vähän suolasta. Nyt maistuu hyvin. Maistuu sekä mustikka ja vähän hapan sitruuna. Nyt on tasapainossa. Nyt sitten odotetaan, että kääretorttupohja jäähtyy ja päästään vetelemään tätä sinne. Voitaan sillä välin, kun tuo jäähtyy tuo... Kääretortun pohja aika nopeasti ja se jäähtyy, niin katsotaan miten pitkä on tämän päivän tarina. Tuo luetti eilen joulun. Ei. Jouluukko, joulun kuningas, joo luettiin. Seuraava on appelsiini. Joulun tuoksu. Joulun kuninkaan paras hehkuviini resepti on siihen tarinaan sitten päättyy. Tämä ei ole pitkä pari sivua. Appelsiini joulun tuoksu. Kun lasteni isoisä oli pieni, tuotiin maahan ensimmäistä kertaa appelsiineja juuri joulun aikaan. Niitä kutsuttiin Kiinan omenoiksi. Suomen nimi tuli Ruotsin kautta Saksan sanasta Apfelsin. Oranges oli niiden nimi englantilaisten merimiesten puheen parressa. He heittivät niitä laivasta nälkäisille uteliaille pikkupojille, jotka ottivat niitä ahnaasti kiinni satamalaiturilla. Nämä ihanat hedelmät säilyivät pääsiäiseen asti ja muuttuivat kuukausi kuukaudelta makeammaksi. Jouluappelsiinit olivat oikeastaan hieman happamia, mutta jos oli sattunut saamaan jostain sokerin palasen, sen voi työntää hedelmälihaan ja juoda sitten kuoreen tehdystä reiästä makeana mehuna. Appelsiinipuut tuotiin Eurooppaan ensin koristepuiksi ja roomalaiset tunsivat ne hyvin. Hedelmiä myytiin kallilla hinnalla, eikä rahvalla ollut niihin varaa. Katolinen pappi Espanjan Valensiassa perusti 1700-luvun lopussa ensimmäisen suuren appelsiiniviljelmän, joka toikin Valensiaan menestystä ja vaurautta. Nyt 300 vuotta myöhemmin appelsiinit ovat Valensian kulta.
Appelsiinien väitetään tuovan onnea talousasioihin. Seuraava jännittävä tarina kertoo ihmisestä, joka todellakin voitti puoli valtakuntaa ja kaikki sai alkunsa vain muutamasta appelsiinistä. Olipa kerran pieni poika, jolla oli vain yksi toive. Hän halusi tulla rikkaaksi. Rikkaaksi sitrushedelmillä. Oslon kaupunkia kutsuttiin 1800-luvulla kristiaaniksi. Kristianiaksi. Siellä oli seikkailunhaluinen suutarin poika, jolla oli vilkas mielikuvitus. Pojan nimi oli Herman Hansen, eikä hänen toiminnan tarmoaan pysäyttänyt mikään. Kun Herman oli 12, hänen isänsä kuoli koleraan, jolloin hänen siskonsa Marttina ja heidän äitinsä joutuivat selviytymään, miten parhaaksi näkivät. Vaikka Herman oli vasta pieni poika, hänen oli autettava perhettään, ja niinpä hän sai työpaikan juoksupoikana. Hän ansaitsi vain vähän, mutta löysi pian uusia mahdollisuuksia. Punaisessa tuossa lukee, että tiesitkö, että 1800-luvulla suurissa kartanoissa oli orangerioita, jotka olivat hedelmäpuiden kasvattamiseen tarkoitettuja lämmitettäviä kasvihuoneita. Oli marraskuun loppu ja pian saapuisivat laivat, jotka kuljettivat tavaraa Espanjasta. Herman oli kavereinen ollut usein satamalaiturille ja saanut napattua itselleen muutamia merimiesten laivasta heittämiä appelsiineja. Merimiesten nimitys näille auringonkeltaisille erikoisille hedelmille oli orange. Niihin aikoihin appelsiinit olivat harvinaista herkkua. Herman oli pannut merkille, että siirtomaatavarakauppiaat ostivat satamalaiturilta kokonaisia laatikollisia appelsiineja ja että kaupunkilaisrouvat pitivät niistä kovasti. Niinpä Herman aprikoi, voisinhan minäkin myydä niitä. Kenenkäs kuva siinä on? Appelsiini Hermanni aloitti uransa myymällä appelsiinia 1800-luvun alkupuolella. Siinä on Hermannista aikuisena kuva. Ensin hän täytti pussinsa appelsiineillä ja juoksi sitten hienojen kivitalojen luo. Niissä asui vain rikasta väkeä, jolla oli siihen varaa. Koska puusta ei enää saanut suuren tulipalon jälkeen rakentaa, rouvat ostivat suloiselta pojalta mielellään appelsiineja. Kukin heistä osti 2, 3 tai 4 appelsiinia, joten Hermanin oli kiiruhdettava takaisin satamaan ja haettava uusi säkillinen. Sitten poika kiiruhti aina linnan takana olevaan uuteen kaupungin osaan saakka. Sitten hän meni ihanille maalaishuviloille kaupungin ulkopuolelle. Näin hänelle kertyi taskuun kolikko toisensa perään ja pian koossa oli rahat kärryyn, jossa hänen oli helppo vetää perässään myytäviä appelsiineja. Poikaa alettiin pian kutsua appelsiinihermanniksi. Toiminta oli kannattavaa ja pian hän palkkasi itselleen avustajan. Herman oli iloinen poika, oikea vitsailija ja viihdyttäjä. Ihmiset kokoontuivat myyntikärryn luo, joka muutaman vuoden kuluttua vaihtui perässä vedettävän pieneen vaunuun. Hän ryhtyi myymään vaunustaan muutakin tavaraa ja kiinnittääkseen asiakkaiden huomion vaunuun hän alkoi jonglöyrätä. Myöhemmin hän luopui appelsiineista kokonaan ja ryhtyi kiertäväksi jonglööriksi, jolla oli mukanaan erilaisia eläimiä. Häntä olisi voinut melkeinpä kutsua sirkustirehtööriksi, koska hänellä oli karhuja, susia, pelikaaneja ja pieni apina. Suurin vetonaula oli kuitenkin hänen hankkimansa jaguaari. Herman päätyi sirkuksensa kanssa lopulta Pohjois-Norjaan. Siellä hän ei kuitenkaan menestynyt hyvin, joten hän lähti sieltä laivalla Venäjän Arkangeliin. Sieltä hän siirtyi Pietariin, joka oli tuon ajan sirkustaiteilijoiden keskus. Norjalainen, joka sai vietyä toisen jalan niskan taakse ja käveli käsillään, ei kuitenkaan herättänyt mielenkiintoa Pietarissa. Kohtalolla oli Hermanin varalle muita suunnitelmia. Kaikista maailman paikoista hän päätyi töihin Uralille, timanttikaivokseen.
Eipä aikaakaan, kun poika oli ostanut osan kaivoksesta itselleen. Hänen kerrottiin löytäneen maasta muutamia raskastimantteja, mutta voikohan olla, että hän yksinkertaisesti teki paljon töitä, ansaitsi hyvin ja säästi kaiken hankkiakseen osuuden kaivoksesta. Sitähän sanotaan, että ensimmäinen miljoona on kaikkein vaikeinta saada kokoon. Hermannilla asia eteni vauhdilla. Hän loi yhteyksiä Kaukasukselle ja ryhtyi myymään jalometallia, persialaisia mattoja ja silkkiä. Suutarin pojasta oli Venäjällä tullut uppurikas monimiljonääri. Hän hankki itselleen Pietarista palatsin, jossa hänellä oli koruliike. Sen asiakkaita olivat muun muassa tsaari Aleksanteri II ja keisarinna Maria Fjodorovna. Kun Herman kuoli 71-vuotiaana, hän testamenttasi osan omaisuudestaan siskolleen Martinalle Norjaan. Sisko kuoli vain 3 kuukautta myöhemmin ja testamenttasi omaisuutensa puolestaan hyviin tarkoituksiin. Hänen perintönsä oli muassa Norjan vanhimman yksityisen sairaalan. Oli muun muassa Norjan vanhimman yksityisen sairaalan. Martina Hansens Hospital-sairaalan alkupääoma. Koko seikkailu sai alkunsa muutamasta jouluappelsiinista. Oli vähän vissiin suo kääntäjälle tullut virheitä tuossa. Ei ollut minun virhe. Luetaanpa sitten, minkälainen on joulun kuninkaan paras hehkuviiniresepti. Tiiä, vaikka tehtäisiin jouluksi niin hehkuviiniä. Hehkuviini eli glöki on kautta aikojen ollut joulun kuninkaan ja hänen alaistensa lempijuoma. Se sisältää mausteita, jotka levittävät lämpöä ruumiin salaisimpiinkin sopukoihin. Pullollinen mielellään espanjalaista punaviiniä, 2 teelusikkaa kardemumman siemeniä, 10 mausteneilikkaa, 4 palaa kokonaista kanelia, puolikkaan appelsiinin kuoret, 1 appelsiinin mehu, paloiteltu omena, teepussi, suuri palanen inkivääriä, 3-4 tähtianista, 3-4 kokonaista maustepippuria, 3-4 kokonaista maustepippuria. Ei tuskin tarvii 2 kertaa laittaa, tuossakin on painovirhe. Vaniljatanko, 200 grammaa farinisokeria, aimo loraus portviiniä, tummaa rommia tai konjakkia. Tummaa rommia minulla on kaapissa sitä jouluhalkkoa, kun teen, niin siihen on ostaa. Lisäksi kattilaan kupillinen vettä. Lisää kattilaan kupillinen vettä, mausteet, omenanpalaset, appelsiinimehu ja sokeri ja lämmitä kiehumispisteeseen asti. Anna liemen vetäytyä noin 10 minuuttia, niin että mausteista irtoaa makua. Voit koostaa oman maustesekoituksen oman maku- ja tuoksumieltymyksen mukaan. Lisää punaviini ja anna liemen maustua miedolla lämmöllä. Tunnin ajan, niin että se maustuu hyvin. Liemi ei saa kiehua. Siivilöi glöki, lisää portviini, rommi tai konjakki. Niin, aimoloraus oli niitä portviiniä, tummaa rommia tai konjakkia. Karka karahviin ja tarjoile sitruuna tai appelsiiniviipaleiden kerran. Avot kuulkaa, ei muuta kuin siitä. Glökin teko-ohje, niin portviini minulta puuttuu. Ja kardemumman siemeniä ei ole, on jauhettua kardemummaa. Liekki sitä vielä myynnissä. Kai sitä on, laitetaan, jos ei ole, niin kardemummasta. En ole varma, rupeanko tekemään. Aika mielenkiintoinen. Ja tähtianista on siinä kuvassakin koristeena nätti. Kanelitankoja ja appelsiinipalasia ja... Aika kiva oli 6. päivän tarina. Nämä on niin uteliaista, että mä katson aina seuraavan tarinan. Tonttu tulee taloon.
Ja kato, miten pitkä se on, niin osaan tuota miettiä. Joo, ei ole pitkiä, onneksi. Nyt ei ole kyllä tänä vuonna pitkiä tarinoita ollut tähän asti, mutta voipahan se vielä tulla pitkäkin eteen. Tuossa on muuten tuosta, jotka lähettää nyt torttupohjan ohje ja täytteen ohje, ja nyt me lähdetään siitä värkkäämään niitä leivoksia. Mitä minä tässä nyt vähän muuntelin, niin. Tuossa ei ole määrää, mutta siitä ohjeesta, mistä minä tämän kopioin, niin oli 200 grammaa mustikoita. Enpä minä paljon tätä muuten muunnella. Ei tähän tullut edes tuota mascarponea. Minä taas kun luen monta eri ohjetta, niin aina jää mieleen sitten jostain jotakin ja jostain toisesta jotain toista, mutta ei muuta kuin leivosten kimppuun. Ainakin tuota täytettä on varmasti nyt liikaa, kun tätä ei kääritä rullalle, vaan miten tämä nyt olisi paras tehdä? Pitääkö minun ensin leikata tämä kahtia? Ja toiselle puolelle vaan täyte. Noin ikkäästi. On se ainakin jäähtynyt. Henkeään pidätellen. Yksi tapa olisi tietysti, että käärisi vaan rullalle ja leikkaisi sitten siivuiksi sen kääretortun ja sitten koristelisi ne viipaleet. Voisi olla jopa ehkä helpompi tapa. Tuntuu, että kun tähän nyt tuon toisen kerroksen nostan päälle, niin pitääkö antaa jonkun aikaa olla kylmässä, että tuo täyte hyytyy, että sen pystyy sitten leikkaamaan, kun se leikataan sitten leivoksiksi ja nämä leivokset koristellaan. No eipä tullut mieleen aikaisemmin, että olisi ollut paljon helpompi kääretortuksia. No onko se tällä lailla pikkusen erikoisempi, että en ole tällä lailla tehnyt yhtenä. Vuonna, en tiedä oliko viime vuonna vai toissa vuonna, tein jonkun sortin itsenäisyyspäivän leivoksia, mutta en edes muista millä tavalla ne tehtiin. Netistä minä niitä ohjeita yleensä aina löydän. Kyllä tämä aika hyvin alkaa olla jo kyllä hyytynyt. Tuosta pari desiä liikaa tuota täältä. Sitten vaan toinen kerros päälle. Sitten jos haluaisi tehdä korkeampia leivoksia, niin pistäisi vielä tämän kahtia. Ja niistä tulisi sitten kyllä aika tavalla korkeita. En tiedä. Totta. Mitenkä korkeita niistä tulisi? On ne liian korkeita. Tehdään vaan tälleen. Nää nyt kokeilen leikata. Mä tassaan tämän reunan. Jes, se tuli ikkunan taa, minä käyn sen päästämässä. Kyllä tämä antaa leikata jo. Minä käyn tuon Jessen päästämässä. Minä innostuin jo leikkelemään. Kyllä tämä ihan hyvin saa leikattua. Vähän voi olla eri kokoisia leivoksia, mutta haitan onko tuo mitään.
Äiti rupesi pursuamaan, kun kehuin, että hyvin saa leikattua. Alussa pitää antaa vähän tukkeja tuonne. Jesse miettii, että mitä hän tekisi. Joo. Nyt ne on leikelty ja minä nostelen ne sitten tuohon tarjoiluastialle ja siinä koristellaan. Siinä niitä nyt on 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13 yhensöin. Kulmapalan 14. Olisi voinut olla ehkä pikkusen pienempiä osaa, mutta minä vien nyt kylmään siksi aikaa, kun tehdään tuota täytettä. Minun piti kyllä mennä miettimistauon tuossa piin ja pitää nyt lintsata sillä tavalla. Siis tähän ei todellakaan täytettä tehdä enää uudelleen, vaan kuorutusta tarkoitin. Tähän tulisi tietysti valkoinen kermavaahto kuorutus. Tuohon pintaan, ei välttämättä ympärille. Ja sitten pensasmustikoita. Mutta minä ajan voittamiseksi ja kuorutan tämän nyt tällä täytteellä, kun tätä jäi yli. Ei ole toki sama asia. Se olisi komeen näköinen, kun siinä olisi valkoista kermavaahtoa. Tai vaikka rahkaa. Mutta ajan voittamiseksi tässä on mennyt jo enemmän aikaa, kun on ollut tarkoitus, ja senkin takia, että minä en kaikkia noita nyt vielä kuoruta, niitä on helpompi kuljetella sitten toiseen paikkaan, niin kun niitä ei ole kuorutettu. Mutta olisi nätin näköinen, täytyy myöntää, olisi valkoinen kermavaahto ja sitten pensasmustikoita. Mutta kahvin pistin tippumaan ja juuan nyt joka tapauksessa itsenäisyyspäiväkahvit, vaikka ei ole sinivalkoinen leivos. Maku ei kärsi ainakaan, vaikka vähän tyyli nyt kärsii. Jos minä huomenna tai sunnuntaina kuorutan, kun siinä olisi sellainen, että tietysti pitäisi vatkata kermavaahto, sitten laittaa se pursuttimeen ja pursuttaa tähän päälle. Tähän olisi ihan yksinkertaisesti voinut vaikka pyöreisen rinkiin tai tähän reunaan kiertämällä pursottaa sitä kermavaahtoa. Olisi ollut kyllä paljon juhlallisemman näköinen. Mut jos minä sen nyt teen jossain vaiheessa viikonloppuna, niin minä vaikka näytän sitten jollain muulla videolla, minkä näköisiä niistä tuli. Itsenäisyyspäivä on ja menneen ja tulee vielä toivottavasti monta kertaa aikaisemmin. Puurot söin jo heti herättyä, mutta nyt on aamukahvi vasta minulla tässä, että toki hyvä on, ei pääse siitä yli eikä ympäri, kun on hyvistä aineksista tehty, mutta varmaan kunhan tekkeytyy ja vähän kostuu, näitähän ei kostutettu millään, noita kerroksia, eikä ole tarviskaan, kun on niin pehmeä kuohkea, hyvä pohja, torttupohjataikina. Mutta varmaan kun kylmässä avaat vuorokauden, niin sitten on jo eri toista. Aina niin kuin maku tulee jotenkin täyteläisemmäksi. Niin kuivakakuissa kuin missä tahansa leivonnaisissa. Ja ruuvista esimerkiksi perunalaatikkohan on semmoinen, minkä maku paranee ja paranee vaan mitä useimmista lämmittää. Kyllä, ihan passaa näillä itsenäisyyspäivä ottaa vastaan ja Niina juhliaan sitä illalla varmasti nyt sitten katsotaan. Lukumaratoni alkaa varmaan kohta puoli olla lopuilla ja minä kerkin vielä siitä viimeiset luvut kuuntelemaan. Niin tämmöisissä merkeissä nyt hyvää joulukuun kuudetta päivää ja itsenäisyyspäivää ja Niilo, Niko ja ketään, minun eno oli Niilo. Hänellä olisi ollut eilen syntymäpäivät, mutta hän on jo
edesmennyt äitin yksi nuorimmista veljistä. Ja vuosia sitten on jo kuollut. En muista nyt syntymävuotta minkä ikäisenä, mutta ei kovin vanhana. Toki sairauksia oli sitten, mutta hänellä olisi niin kuin eilen ollut syntymäpäivät ja tänään nimipäivät. Mutta onnea sinne pilvenreunalle ja onnea kaikille muillekin merkkipäivässä viettämille. Ja tietysti oikein hyvää itsenäisyyspäivää.